No niin, ja seuraavana on Sassin drinksun teku. Elikkä ensin tarvitaan Pepsi Max 1,5 litraa. No. Janojuomaa tekkoa. Lapin kultaa. Jaksaa tehdä. Tuonne täyspullo Pepsiä. Bussimatka juoma. Leijona 035. Tämmönen. Mutta ei taida mahtua kaikki tuohon Pepsiin. Pitää vähän vähentää. Korkki auki. Vähennetään vähän juon pois, että mahtuu. Vittu kun sais otteista. No vielä vähän se mitään. Vielä joutuu ihan ainakin. Noin. Sitten aukasta leijona. Ai saatana. Näin. Ikkää ja yritetään osua tuohon noin. Sinne. Pussijuomat matkalla. Ei mahtunut kaikki. Pitää juoda vielä vähän vähemmäksi. Vois voinut tietenkin sekoittaa, mutta ei se niin justi helvetti. Noin, sinne se uppos. Sitten kiinni ja muistaa laittaa oikein korkki, ettei pussikuski huomaa. Pepsin korkki kiinni siihen. Sitten hellästi sekoitellaan, ettei kuitenkaan liikaa hörsky. Ei liikaa hörsky. Pikkusen. Nyt se on valmista. Annetaan siinä odottaa vähän, että sekoittuu. Sillä aikaa voi niitä matkajuomia. Miedompia maistella sillä väliin. Eikö se ei ole aakastukaan vielä? Tuosta tuu. Tätä maistella. No ikkää. Nyt tässä nautitaan puisto menosta ja puolisen tuntia sitten hypätään pussia ja sitten voikin tässä pussi drinksusta nauttia. Näillä mennään tämä alkuilta.